Kiitos kysymyksestä. Suuseksi on yksi kaikista yleisimpiä seksitapoja. Suuseksissä voi hyväillä suulla vulvaa, penistä tai analin aluetta. Suuseksissä, kuten kaikissa muissakin seksitavoissa, sellaista yksiselitteistä vastausta, joka sopii ihan jokaiselle, on vähän vaikea antaa. Siinäkin sääntönä on se, että kannattaa kysyä siinä tilanteessa kumppanilta, että tuntuuko tämä, mitä mä teen, hyvältä, ja sitten myöskin itse opetella antamaan palautetta, eli tuntuuko se, mitä sä teet, hyvältä, vai voisitko se tehdä jotenkin eri tavalla. Suuseksissä voi käyttää kieltä, huulia, myös käsiä apuna. Ja ehkä semmoinen perussääntö voisi olla, että älä ainakaan käytä hampaita. Ja sitten sekin, että ehkä niin kuin aina voi edetä vaikka jotenkin rauhassa ja hellemmin ja sitten kysy, että onko tämä tahti hyvä vai mennäänkö kovempaa. Oli kyseessä sitten peniksen tai emättimen tai vulvan tai analin alueen hyväileminen. Ja sitten voi aina sit kiristää sitä tahtia, mutta ei ainakaan aiheuta mitään inhottavia tunteita toiselle. Sitten kysy palautetta, onko tää kivaa, anna palautetta, tää tuntui hyvältä, vähän kovempaa, hitaampaa. Ja sitten hygienia olisi kyllä aika tärkeää. Eli sukuelimet tulisi pestä vedellä, ei tarvii saippua, vesi riittää ihan hyvin. Puhtaat limakalvot, sukuelimet, ne ei maistu miltään. Eli silloin suuseksen antaminen on mukavaa. Myös voi käyttää esimerkiksi makukondomeja tai suuseksisuojia, jossa on jotain makua tai tuoksua ja myös liukuvoiteita, jotka ei haittaa, että ne menee suuhun ja joissa voi olla jotain makua. Sitten on hyvä muistaa, että seksitaudit voi tarttua suuseksissä, ne voi tarttua sukuelimistä nieluun ja nielusta sukuelimiin. Eli uuden tuttavan kanssa tai jos se kumppanin seksitautistatus ei ole tiedossa, niin käytetään kondomia peniksen päällä tai suuseksisuojaa emättimen analin alueen päällä. Minna, tuutko tsekkaa tämän vuoden äsken vastauksen? Ei, kun mä oon just menossa sormettomaan mandariiniin.